että webinaari ja Suomen Vetylaakson toiminta muutenkin on osa vihreällä vedyllä ja hiilidioksilla voimaa, joka on Kaakkois-Suomeen, joka on EUn osarahoittama hanke. Tämmöisissä puitteissa me toimimme. Veit mun hienon disclaimerin nyt tästä. No niin, peli on avattu. Ettei näitä ilman hankerahoja tehtäisi. Kyllä vaan. Otetaan vielä minuutin verran, katsotaan miten porukalla taas on, niin tämä Teamsin aika on tämmöistä veemäistä. Tervetuloa Olavi. Huomasin, että olet linjoilla. Mutta myös nyt tässä myöhemmin linjoille tulleille tiedoksi tämä tallennetaan, että kaikki, jotka et enää linjoille pääsee sitä ihmettelemään sitä jälkeenpäin myöskin. Suvi vielä ilmoittautui hyvin mukaan. Varmaan vielä ihmisiä tippuu, mutta aika on rajallinen. Aika on rajallinen. Meillä on tiivis päivä ja 3 erittäin mielenkiintoista puhujaa, niin eiköhän me aloitella. Joo. Ja halusitte tai ette, niin minä aloitan sitä samalla puheenvuorolla. Mä olen Holtari ja Suomen Vetylaakson toimitusjohtaja. Ja ajattelin tässä nyt pari sanaa vielä kertoa nopeasti myöskin meistä, kuka on koolle kutsujana tässä näin. Eli käytännössä me ollaan Suomen Vetylaaksona tämmöinen edunvalvoja täällä etäisessä Suomessa. Ei pelkästään vetytaloutta viemään eteenpäin, vaan kaikkea tätä vihreän siirtymään liittyviä investointeja. Me ei haluta jäädä niin sanotusti vaan mopen osaan tässä. Vauhti on kova tuolla lännessä ja meillä on paljon edellytyksiä siihen, että me voitaisiin nämä asiat myöskin meillä parhain päin kääntää. Tässä tämänkin päivän webinaariin viitaten, niin tämä ei tietysti mitään niin kuin myöskään siinä suhteessa nollasummapeliä, että huolimatta siitä paljonko mediassa viime aikoina on keskusteltu siitä, että onko datatalous hyvä vai huono, mutta mun mielestä nämä niin kuin täydentää todella hyvin toisiaan sekä vety että datatalous. Ja varsinkin kun me kaikki vaaditaan paljon sitä puhtaasta uusiutuvaa energiaa. Kartalle kun katsoo, puhutaan pelkästään tavallaan tästä meidän genren vihreän siirtymän hankkeesta tässä, niin kyllä täällä idässäkin tapahtuu toki, mutta jos tätä mittakaavaa lähtee sitten peilaamaan tuonne länteen, niin siellä olisi huomattavasti paljon enemmän noita mölpyröitä sitten tuolla kuvissa ja kertoisi myös siitä, että ne on ehkä myös vähän pidemmällä niiden hankkeiden kehitykset kuin vielä täällä meillä idemmässä. Meistä lyhykäisyydessään me ollaan edunvalvontaorganisaatio. Tässä tietysti mennään jo katse kohti seuraavia hallituskausia, eli kaikki toimijat tällä hetkellä kynät sauhuten kirjoittelee erilaisia hallitusohjelmatavoitteita, niin mekin. Tuo strategiassakin me mainittu työnimi Resil East näkyy meillä myös vahvasti, mutta en rupea siitä nyt tässä sen enempää avaamaan. Yritetään yhdistää periaatteessa tämä meidän energiajärjestelmän rakentaminen mahdollisimman resilientiksi ja myöskin sitä, että se turvaisi samalla myös erilaisilla kaksikäyttöteknologioilla ja muilla avuilla sitten myös meidän rajan turvallisuutta ja koko maan resilienssiä. Hirveän määrä tapahtumia meillä ollaan, missä ollaan mukana ja näitä webinaareja me yritetään järjestää joka kuukausi aina jonkunlainen tilaisuus ja meidän näkyvyys on todella kattavaa nykyään jo näissä erilaisissa kanavissa, uutiskirjeistä linkkariin ja näin poispäin. Myös mediaosumia on tullut jonkun matkaa. Ja se joukko meillä on jo kasvanut lähes 70 ja siellä on hyvin monenlaisia toimijoita ja Haminan kaupungin kanssahan tätäkin tähän tänään ideoitiin, että kerättiin vähän jengi kassaan sieltä Merenlahden suunnalta tällainen Lappeenrantalaisittain katsottuna tänne Kaakonkulman aikalaista kaikesta tapahtuu, mutta ehkäpä se siitä se virsi lyhyestä kaunis ja ehkä päästään niin kuin viksummat puhumaan seuraavaksi ja meillä on ensimmäisessä pelin avaamassa sitten ehkä viksuimmin Googlelta sieltä Olavi Kemppi, joka kertoo, aikaisemmin puhuttiin palvelinkeskuksesta, nykyään vähän modernimmin datakeskuksesta, miten siellä Haminassa tämä keissi on tämän jo suhteellisen pioneerimäisen ajanjakson kaikissa vaiheissa mennyt eteenpäin. Kuinka ollaan Googlella varmistettu se, että
Suomi on aika helposti aina taipuvainen mieluummin vastustamaan kuin ottamaan uusia innovaatioita vastaan. Että miten tämä sosiaalinen hyväksyttävyys siellä varmistettiin, joten jos Olavi olet valmis, niin saat ottaa ruudun haltuusi. Sen jälkeen hypätään Olavin jälkeen sitten Haminan kaupunkiin, josta Milla Koskivirta kaupungin arkkitehtinä kertoo vähän heidän rooleistaan tässä paletissa. Ja vielä lopuksi sitten meillä on vielä Kymen Sanomista yhteiskuntatoimittajana Antti Kaarto vähän avalaisemassa sitä myöskin, että miten tämä ikään kuin yleisön kiinnostus tässä niin kuin elää tässä hetkessä ja näin poispäin, mutta onko Olavi siellä? Joo, paikalla on. Hyvä. Kaappaatko myöskin ruudun haltuusi? No joo, mulle päivää vaan kaikille, että mä olen Kempin Olavi, toimin täällä Googlen datakeskuksessa niin yhtenä operatiivisena managerina ja olen ollut täällä töissä niin yli 15 vuotta, eli ihan alusta asti ensimmäisiä ihmisiä, joita palkattiin tänne. Mulla ei varsinaisesti ole mitään presentaatioa, eli puhun nyt ihan omasta päästä näitä juttuja vaan täällä. Ole hyvä. Joo. Eli tämä ei ole mikään ohjekirja eikä sellainen, miten pitäisi tehdä. Mä aion kertoa vain, mitä me ollaan tehty, että me ollaan saavutettu se imago, mikä nyt tällä hetkellä on, ja koetaan, että meidät on positiivisesti hyväksytty tänne alueelle. Ja aloitan siitä, että alussahan me oltiin tosi salaisia, että me ei saatu kertoa edes, ketä me ollaan tai missä me ollaan töissä. Yksi esimerkki on, että poika oli silloin ala-asteella ja niin piti kirjoittaa aine, mitä vanhemmat tekee työkseen, niin mun piti opettajan kanssa sopia, että sai kirjoittaa jostain muusta, kun me ei saatu tosissaan kertoa, että missä me ollaan töissä. Ja no, koska se oli niin salaista, niin ihmiset tietenkin kehitti kaikennäköisiä skenaarioita, eikä uskonut, että me tullaan tänne jäädäkseen. Ne kuvitteli, että tänne tulee kontit, missä on tietokoneita ja generaattoreja, ja ne jonkun ajan kuluttua vie jonnein muualle. No, ei tullut kontteja. Ja ihmiset on nyt nähnyt, että täällä ollaan edelleen kiinni 15 vuoden jälkeen. Nyt ollaan tultu paljon avoimemmiksi, että nyt kerrotaan avoimesti, mitä me touhutaan täällä ja tehdään yhteistyötä paljon kaikkien eri tahojen kanssa. Mutta alkuaikoina tosissaan oli vaikeaa, kun ei saatu kertoa ja silloin tuli jos jonkunlaista spekulaatiota kansalaisten keskuudessa. No ihan alussa asti me jouduttiin tekemään hyvää yhteistyötä viranomaisten kanssa, mikä on ollut todella hyvää ja on edelleenkin. Ja se, miten tämä lähti, niin auttoi varmaankin se, että me henkilökohtaisesti tunsin aika monenkin sieltä edellisten työhistorioiden perusteella. Ja meillä on ollut aina hyvä luottamus ja avoimuus ja tosi hyvä vuorovaikutusyhteistyö kaikkien viranomaisten kanssa. Ja se, että kun lähdettiin hakemaan jotain lupia tai kyselee jotain, niin me tehtiin aina todella hyvät taustaselvitykset, että se työ eteni sitten siitä kohtuullisen jouhevasti. Jos me aiheutetaan jotain poikkeamia, vaikka täytetään vesitankki, otetaan vettä enemmän, niin me aina ollaan yhteydessä oltu viranomaisia, että jos jossain sattuu joku kansalainen kyselemään, että jos vaikka vedenpaine olisi tippunut alhaiseksi, niin he tietäisi sitten ja osaisi infoa meitä, että heitetään vähän toimintaa. Ollaan tehty kaupungin kanssa yhteistyötä ihan alusta asti. Siitä on hyvänä esimerkkinä se Google Story. Eli silloin jeesattiin kaupunkia aika paljon, kun ne vaihtoi työkalut Microsoftin työkaluista näihin Google-työkaluihin. Ja siitä lähtien niin yhteistyökuviot on vain syventyneet, että itse kun tapaan esimerkiksi kaupunginjohtajia ja muitakin niitä niin kuukausittain, että jos ei ole mitään niin töihin liittyvää, niin sitten juodaan kahvit ja jutellaan vaikka säästä. Mutta kumminkin säännöllisesti tavataan ja pidetään keskustelu kanava yllä. No, mitä muuta me ollaan tehty, että nämä kaupungin asukkaat oppi hyväksymään meidät. Meillä on olemassa sellaisia yhteistukiohjelmia, eli me tuetaan voittoa tavoittelemattomia yhteisöjä vuosittain. Ja tähän mennessä niin me ollaan reilusti yli 2 miljoonalla tuettu näitä paikallisia. Ja vuosittain vaihtelee se teema, se voi olla kriteeri, vaikka ympäristö tai teknologia, nuoret, vanhukset, digitaalisuus. Et esimerkkinä ollaan 10 hankkeita kouluille, teinisirkuksille, meripelastukseen, etsintäkoiriin, luontoon.
liittyen monimuotoisuuden edistämiseen. Ne voi olla ihan laajasti laitaa niitä hankkeita, mitä me tuetaan. Ja se on tosi suosittu, että niin kerta vuoteen ne pääsee hakemaan meitä, me ohjeistetaan, miten niitä haetaan. Ja sitten meillä on sellainen raati, joka päättää, että jos hakemuksia on enemmän kuin meidän kassassa on varaa, niin sieltä sitten valkataan. Me tuetaan Tattoota, sponsoroidaan SIP-festivaali, nyt huomenna alkaa Power Coasti, sitten tuetaan erilaisia summitteja, käydään kouluissa puhumassa paljon, tuetaan John Nurminen säätiö. Sitten meillä on tällaisia Google Serve-ohjelmia, eli kaikki meidän työntekijät saa mennä pari päivää vuodessa tekemään jotain yhteishyvää. Ne käy väliin maalaamassa jotain seiniä tai luontopolkujen siivouksia, rantojen siivouksia, ja tämä ei maksa niin kuin sille kohteelle mitään, ketä me autetaan, mutta meidän työntekijät saa ihan normaalin palkan siitä kumminkin itselleen. Tähän vielä osaisin kertoa noista. Kouluihin ollaan hankittu Chrome-puukkeja ja tehty paljon muutenkin koulujen kanssa yhteistyötä. Ekamik, Samkki, lukiot, yläasteet. Ollaan käyty tekemässä luentoja siellä. Ollaan pietty esityksiä, minkälaisia työtehtäviä palvelinkeskuksessa on tarjolla ja kerrottu, miten meille voi hakea, minkälaisia kanavia on olemassa. Autettu oppilaitoksia tekemään opintosuunnitelmia, jos ne opettaa jotain datakeskusympäristöön liittyviä aiheita. Ollaan oltu rekrytapahtumissa aina näkyvillä ja kerrottu siellä, miten meille voi hakea töihin. Välillä käyty kertomassa ihan vaan, että minkä takia palvelinkeskukset on olemassa ja miksi niitä rakennetaan. On ollut aika suosittu. Kaikki Haminan 9-luokkalaiset saa sellaisen, tämä on nuorkauppakamarin järjestelmä, mutta me ollaan oltu vahvasti mukana siellä kanssa, niin kerrotaan, että miten tehdään työhakemus, miten kohdataan ensimmäinen työnantaja, miten tehdään hyvä CV, ollaan autettu niitä tai luettu läpi ja annettu ehdotuksia. Se koskee jokaista 9-luokkalaista Haminassa. Sitten meidän työntekijät voi lahjoittaa firman piikkiin joululahjaksi tietyn summan rahaa, ja se on yleensä kohdennettu johonkin paikallisiin tahoihin, vaikka sairaalaan tai mihinkä nyt ihmiset saa keksiä, että kuka sen rahan saa, mutta ne menee niin kuin, ne ei tule meille itselle, vaan ne menee sitten, ja todella kannustetaan, että se raha laitetaan liikenteeseen. Sitten, koska meille ei pääse vierailemaan, täällä on paljon ihmisiä, ketkä haluaisivat tulla vierailemaan vanhassa paperitehtaassa, ketkä on ollut töissä täällä, niin valitettavasti me ei voi päästää ketään sisään. Niin me ollaan sitten menty itse torille tai jonnekin keskeiselle paikalle ja järjestetty sellainen karavaani touri. Eli viety sinne kaikennäköistä rekvisittaa, video- ja VR-lasia ja ihmiset on saanut tulla juttelemaan meidän kanssa, kyselemään meidän töistä tai tapaamaan ihmisiä ja se on ollut aika suosittu. Yleensä ne on tehty sitten Haminassa ja Kotkassa ja Lappeenrannassa ja en muista, oltaisiko oltu vielä Kouvolassakin joskus. Ja sitten projektejahan meillä on kaiken aikaa, että nytkin ollaan laajennettu ja kun aloitetaan projekti, niin me tiedostetaan, että se muuttaa kaupunkikuvaa ja se tuo etuja, mutta se tuo myös paljon haasteita. Ja niitä pyritään huomioimaan etukäteen. Eli ennen projektia niin alueen yrittäjät saa sellainen tilaisuuden käydä kertomassa kiinnostuksesta osallistuu projekteihin ja mitä palveluita ne pystyy tuottamaan. Sitten näille isommille yrityksille niin on järjestetty roadshowta Helsingissä ja paikallisten majoitusten tarjoajien kanssa keskustellaan etukäteen, että minkälaisia mahdollisuuksia on. Projektin aikana niin me pyritään huomioimaan myös tämä yhteisö, että ne ohjataan liikenne pois sellaisilta alueilta, missä on päiväkoteja tai alakouluja, laitetaan suojatielle varoituslaitteita, järjestetään nopeusvalvontaa tai nopeusvalvontalaitteita ja ohjeistetaan projektin henkilökuntaa käyttäytymiseen, että tehdään viranomaisten kanssa hyvää yhteistyötä, että jos joku ihminen ei sopeudu, käyttäytyy huonosti, niin sille kyllä sitten laitetaan kotimatka heti seuraavana päivänä. Ja projekteissakin, jos me aiheutetaan jotain poikkeavaa melua tai pölyä tai muuta, niin me kyllä keskustellaan niistä hyvin avoimesti ja sitten myös pyritään minimoimaan niitä, että jos on vaikka maankuljetuksessa tulee
lavoilta kuraa tielle, niin niitä teitä pestää sitten meidän toimesta. Kauppojen ja muiden yritysten kanssa niin ikään tehdään, että niin jotkut paikalliset kaupat on jopa rustanut aukioloaikoja ja saanut liiketoimintaa lisää, kun ollaan varmaan vähän aikaisemmin projektityöntekijät tulee töihin. Ja ylipäätään me käytetään paikallisia niin paljon kuin pystytään, että on offsite-kokouksia ja tykypäiviä ja majoituspalveluita, risteilyjä, urheiluseurat toimintaa käydään suunnistamassa tai pelejä pelaamassa. Siinä on pääsääntöisesti, miten me ollaan niin yritetty tulla lähemmäksi meidän kaupunkilaisia. Nyt jotain saattoi jäädä kertomattakin, mutta tässä nyt tämä oli pääsääntöisesti, mitä me ollaan tehty. Kiitos Olavi Siikanivan Tommi Vetylaaksosta. Meillä on kysymyksiä ja keskustelua sitten ihan lopussa, mutta pakko heittää tähän väliin kysymys tai ehkä huomiokin. Todella vakuuttavasti ja todella paljon olette selkeästi mukana paikallisessa toiminnassa. 2 kysymystä. Toinen on siihen, että millä perusteella nämä tuettavat kohteet valitaan. Kerroit tuossa äsken esimerkkejä. Ja sitten toinen, että onko teillä käsitystä siitä, että minkälainen maine teillä on nyt sitten alueen asukkaiden keskuudessa? No joo, tuohon ensimmäiseen kysymykseen silleen, että meillä on täällä sellainen raati, mikä koostuu yleensä noin 5 tai 6 henkilöä. Me käydään läpi, me käytetään tosi paljon aikaa, luetaan ne perusteet niille hakemuksille ja katsotaan, että se koskisi, mihin se raha menee, että se koskettaisi mahdollisimman isoa yleisöä täällä. Esimerkiksi se, että jos ollaan käyty vanhusten digipalvelu, annettu sinne tukea, niin silloin tosissaan on kierretty koko tätä aluetta, maaseutuja ja käyty paikan päällä opettamassa digitaitoja vanhuksille tai mikä ikinä se onkaan. No se raati kumminkin käy hyvin tarkkaan ne läpi. Sen jälkeen se menee sitten ulkomaille ja käy sen vielä kertaalleen läpi nämä meidän kommentit, että minkä takia me ollaan päädytty näihin. Ja sitten sieltä aikanaan tulee se lopullinen päätös ulkomailta. Eli tämä on se meidän valintaprosessi näille hankkeille, miten me tuetaan. Ja sitten toinen kysymys, liittyykö se tähän, että miten me koetaan, että ollaanko me tavallaan hyväksytty tällä alueella, eikö se niin ollut? Kyllä vaan, joo. Joo, niin ainakin itse, kun olen paikkakuntalainen ollut iät ajat täällä, niin ihmisten kanssa kun keskustelen, niin ne näkee vaan hyvänä, että ollaan täällä. Ja aika moni, tai melkein voisi sanoa, että kaikki tuntee jonkun, joka on täällä töissä ja on sukulaisia tai tuttavia tai kavereita. Ja nyt viime aikoina, puhutaan nyt viimeisestä 10 vuodesta, niin en ole kyllä kuullut omiin korviin suoraan mitään pahaa sanottavaa meistä. Toki tulee yksittäisiä, että jos me räjäytellään tuolla tai meidän alihankkija räjäyttää ja tulee joku isompi paukku, niin kyllä siinä tulee sitten aina joku kertoo jollekin viranomaiselle, että nyt heidän mielestä pamahti vähän kovaa, mutta niihinkin meillä on laitettu mittarit ja meillä on ehdottomasti kielletty ylittää mitään raja-arvoa, koska meidän laitteetkin on niin herkkiä, että jos pamahtaa liian kovaa, niin se aiheuttaa meille itsellekin ihan haittaa, mutta tällaisia mukavuushaittoja on kyllä välillä, mutta ei se sitä niin kuin mun mielestä meidän imagoa mustaa. 15 vuotta on tehnyt tehtävänsä tietysti myöskin, mutta kyllä se tietysti varmaan täällä Kaakon kulmalla vielä tämä rakennemuutos on yleensä vaikuttanut myöskin ihmisten ymmärryksiä siitä, että näitä teollisia työpaikkoja kuitenkin kaivataan, niin se on tavallaan ehkä se tärkeä ajuri yleensä siinä sosiaalisen hyväksyttävyys monilla näillä alueilla kyllä. Kyllä. Muistanen kanssa, kun mainittiin siitä äsken, että alkuun lähdette hys. Mä olin silloin paikallisessa alihankintavirmassa kanssa ja meillä maalattiin kanssa isoa maalaamaa pyöritin tuossa, niin todella paljon niitä teidän vesiputkia. Ne ei saanut puhua kellekään, että kenen putkia ne on ja mihin ne on menossa. Ja ei saanut jättää suurin dokumenttiikaan mainintaa, mutta johonkin ne meni, en tiedä minne. Tästä on hyvä esimerkki, kun meille tuli tänne saitille uusi manageri, tuli Islannista ja se ei ollut koskaan käynyt Haminassa. Se yöpyi Haminassa hotellissa ja aamulla sen piti tulla saitille, mutta se ei tiennyt osoitetta ja siinä
hotellin vastaanotossa, niin se ihmetteli, että minne hänen pitäisi mennä, niin tämä meidän uusi manageri sanoi sitten, että hän ei oikeastaan voi kertoa, niin se sanoi heti respa, taas ja menet Googleen, että se on tuolla ja näytti kartan suoraan. Juuri näin. Juuri näin. Kiitos. Otetaan, jos Olavi ja Malta tuolla loppuun asti, katsotaan vielä, miten keskustelua tässä syntyy, niin seuraava puheenvuoro on sinne kaupungin talon puolelle sitten ja kysytään, miten Milla näkee siellä, mitä olette kaikkea tässä vuosien varrella. Sinä nyt näytät ihan siltä, että sä olisit 15 vuotta vielä siellä olosta vahtimassa, mutta sinun näkemyksesi joka tapauksessa. Ole hyvä. Kiitos. Mä Haluatko jakaa yritän jotain jakaa materiaalia? täältä. Joo, mulla on tuossa semmoinen esitys, niin mielelläni katsotaan, miten onnistuu. Nyt pitäisi alkaa pikkuhiljaa näkymään. Pikkuhiljaa. Ei näy. Pitäisikö mun ottaa jotenkin? Nyt alkaa näyttää paremmalta. Nyt näkyy. Ja nyt näkyy. Hyvä, koska Ole itse en ruudun kautta, mutta näen tämän oman esitykseni tässä. Mulla on toinen näyttö, niin anteeksi, jos tuijottelen välillä vähän väärään suuntaan. Sitä vikaa taitaa olla mullakin. Mutta hyvää iltapäivää vaan kaikille. Eli Milla Koskivirta on nimi ja kaupungin arkkitehti Haminan kaupungilta. Vastaan täällä meillä maankäytöstä ja kaavoituksesta tulosyksiköstä, jossa työskentelen ja toi kaavoituspuoli on mulle ehkä sitä tutumpaa ja turvallisempaa tehtäväaluetta, että olen tullut vuonna 2009 tänne Haminan kaupungille kaavoitusarkkitehdiksi ja siitä asti, mitä tässä nyt tulee yli 15 vuotta, nyt ainakin 17 taitaa tulla, niin on tämän kuntakaavoituksen parissa sitten työskennellyt. Aikaisemmin olen ollut elinkeinoyhtiössä projektipäällikkönä ja suunnittelutoimistossa suunnittelijana, eli sitä suunnittelun käytännön työtäkin olen sitten tehnyt. Tuossa nyt ehkä kiteytyy tuossa otsikossa toi mun aihepiiri, eli kaupungin rooli. Näen sen, että kaupunki Hamina varsinkin on pyrkinyt olemaan tämmöinen ennakoiva edistäjä näissä hankkeissa. Meillä on kokemusta nimenomaan näistä suurista investointihankkeista ja siitä, että miten kuntakaavoituksessa niihin päästään ja pystytään vaikuttamaan. Ja silloin tosissaan, kun tulin kaupungille töihin, niin Stora Enson Summan paperitehdas oli silloin just edellisenä vuonna lakkautettu ja sitten oli jo tehty päätös Googlen sijoittumisesta sinne paperitehtaan paikalle ja muutos tapahtui tosi nopeasti, että kaupungin johto oli niissä neuvotteluissa mukana. Cursor, meidän elinkeinoyhtiö, lähti heti myymään sitä aluetta ja myös valtion johto oli niissä neuvotteluissa edistämässä asiaa. Ja sitten tosi nopeasti asiat eteni ja Tuike Finland Oy, eli tämä yhtiö, joka sitten tuon Haminan datakeskuksen, Googlen datakeskuksen siis omistaa ja sitä operoi, niin lähti sitten käynnistämään näitä datakeskusrakennushankkeita ja nyt on niin kuin vaihe kerrallaan sinne niitä keskuksia noussut ja isot investoinnit siellä menee. Et ensin päästiin aloittamaan ihan tuolla voimassa olevalla asemakaavalla, että jos kaavoituksesta nyt lähdetään liikkeelle, niin siellä oli paperitehdasta varten teollisuuskaava ja se toimi siinä alussa. Niihin tehdasrakennuksiin päästiin sieltä liikkeelle ja sitten myöhemmässä vaiheessa vuonna 2017 saatiin sitten asemakaavamuutos sinne laadittua, jossa huomioitiin sitten erinäisiä asioita, nostettiin rakennusoikeutta, huomioitiin datakeskuksen rakentamisen
rakentamiseen liittyvät tarpeet ja myöskin sitten näitä suojeluarvoja, eli luontoa, maisemallista arvoa, rakennussuojeluasioita. Ja sitten samaan aikaan myös siinä vieressä, eli minulla on tässä karttakuva, eli Googlen datakeskusalue on tässä, ja kaava 2017 tehtiin siihen, mutta sitten tässä vieressä Hillonlahden pohjoispuolella tehtiin samaan aikaan sitten kans kaavamuutosta. Siinä oli osittain satama-aluetta ja kunta oli siinä ennakoivasti liikkeellä ja lähti kehittämään aluetta. Laajennettiin sitä teollisuudelle varattavaa aluetta ja satama-aluetta muutettiin sitten käyttötarkoitusta teollisuudelle sopivaksi. No, tilanteet muuttu. Sitten me oltiin taas kaavamuutoksessa tällä samaisella alueella. Se tapahtui sitten 2021 ja siihen sitten meillä on tämä akkumateriaalitehdashanke, niin sitä varten lähdettiin kaavamuutosta tekemään ja siinä puhuttiin T1 ja T2-alueesta. Samaan aikaan tehtiin myös YVA tuolle alueelle. Ja siihen otettiin sitten myös tämä T3, en tiedä näkyykö mun hiiri siellä, mutta T3-alue mukaan. Ja tuosta Googlen niin kuin jo rakentuneen datakeskusalueen vierestä. Ja sitten vuonna 2022 se myytiin sitten Tuike Finlandille. Tämä tehtiin kaupat kaupungin ja Tuikkeen kesken. No, meidän isot hankkeet pääosin on viime aikoina kaavahankkeet sijoittunut tuonne sataman lähialueelle tai satamaan, ja sitten myöskin ollaan yleiskaavassa varauduttu semmoisiin isoihin laajoihin teollisuus- ja työpaikkakeskittymiin. Ja Mäkelänkankaan alue on tässä niin kuin Googlen länsipuolella, niin siellä on nyt, se on ajankohtainen tällä hetkellä, eli maan hankintaa siellä suoritetaan. Eli summa summarum, kaupunki ja kunta on ennakkoivat näissä niin kuin maan hankinnan ja kaavoituksen kuvioissa, eli pitää niin kuin, hyvissä ajoin lähteä miettimään ja suunnittelemaan ja strategisesti kehittämään alueita. No, yhteistyön merkitys, sen voima, se on tunnistettu, eli meillä on tämmöinen kaupunkiseutusuunnittelutyöryhmä Kassu Etelä-Kymenlaaksossa, eli vuodesta 2009 ollaan tehty tiiviisti yhteistyötä ja strategisesti kehitetään ja tuodaan tätä meidän seutua esille. Tehdään semmoista niin kuin edunvalvontatyötä ja siinä mukana on myöskin elinkeinoyhtiö ja maakuntaliitto, eli Kymenlaakson liitto myös mukana. Ja yksi sen yhteistyön hedelmistä on tämä seudun yhteinen strateginen yleiskaava. Eli yhdessä teemme ja olemme todenneet, että semmoinen kilpailutilanne kuntien kesken ei ole se paras mahdollinen, vaan yhteistyö myös kuntien välillä seudullisesti. Siinä on niin kuin enemmän voimaa ja olemme näkyvämpiä ja myöskin tehokkaampia niin sanotusti täällä Kaakossa. No sitten elinkeinoyhtiö Cursorin kanssa teemme paljon yhteistyötä, eli sitä kautta tulee tonttikyselyitä. Se yhteistyö, se on niin kuin tärkeää olla hyvää ja tiivistä, koska se tuottaa paljon sitten niitä kyselyjä ja investointi. Eli laajat, isot teollisuusalueet on tällä hetkellä se, mitä kysytään. Ja sitten vielä tuohon, Olavi käytti tuossa puheenvuoroa, niin tämä datakeskushanke tässä tiiviisti rinnalla, niin me ollaan oltu erittäin tyytyväisiä tähän yhteistyöhön Tuikkeen ja Googlen kanssa. Eli meillä on yhteinen näkemys, ja kuten Olavikin tuossa mainitsi, niin on säännöllisiä tapaamisia eri foorumeilla, ja kunta on oikeastaan siinä se ennakoiva kasvun ohjaaja, ja sitten taas toimijalla on halu toimia osana yhteisöä. Että nämä on isoja asioita ja koemme, että tuotamme lisäarvoa toisillemme. Olen kirjoittanut tänne tämmöisen
tekstin, että hyväksyttävyys tulee näkyvyyden, positiivisten kokemusten ja hyödyn kautta. Ja tästä niin kuin erittäin hyvä esimerkki on tämä datakeskus meillä. Eli tämä työllisyysvaikutus, mitä tänne paikkakunnalle ja seudulle tulee, sitten just nämä yhteistyöt urakoitsijoiden kanssa, kokonaisinvestointi taloudellisesti, myös nämä yhteisövero ja kuntaosuus ja kiinteistövero, sitten on hukkalämmön hyödyntämistä kaukolämpönä Haminassa, ja ainakin minäkin niin kuin Olavikin tuossa, että positiivista julkisuutta, niin se on kyllä, tunnen ja tiedän, että paikalliset ovat ylpeitä ja tyytyväisiä tästä tilanteesta, ja niin kuin kansainvälisestikin tämä on tuonut Haminalle ja koko seudulle semmoista näkyvyyttä. Että oikeastaan kaikki tämä tämmöinen niin kuin näkyvyys, että sen positiivisen kokemuksen ja hyödyn näkyville tuominen, niin se on erittäin tärkeää, koska se tuo sitten sitä hyväksyttävyyttä. No vielä tästä maanhankinnasta kaavoituksesta, että on osoittanut, ja se on ollut ennakoivaa, oikea-aikaista, avointa ja strategista tässä datakeskushankkeenkin osalta, että kaikki niin kuin, nämä eri osa-alueet ja luvitus on sujunut tosi nopeasti ja ilman valituksia. Meillä harvoin muutenkaan kaavoista aika vähän tulee valituksia. En tiedä, onko se, mitä se kertoo, mutta se semmoinen vuorovaikutteisuus ja avoimuus, niin se on tosi tärkeä asia. Maapolitiikan periaatteet täytyy olla selkeitä ja selviä, ja siinä apuna on tuo meidän niin kuin maapoliittinen ohjelma, joka antaa sitä selkänojaa sitten muun muassa päätöksenteossa. Ja sitten, että asemakaavat nojautuu aina niihin ylemmän tason strategisiin kaavoihin. Et me ollaan päästy nyt tälläkin hetkellä, meillä on maakunnassa maakuntakaava luonnosvalmisteilla ja siellä elinkeinoalueselvitystä meneillään, niin kunta aktiivisesti osallistuu sitten ja pääsee vaikuttamaan myös semmoiseen ylemmän tason suunnitelmallisuuteen. Se kaikki on niin kuin näkyvyyttä ja semmoista strategista etenemistä ja sitä sen pohjan luomista, jotta investoinnit sitten on helposti ja sujuvasti tänne mahdollista asettua. Ja sitten just, että se kaavoitus on läpinäkyvää ja avointa ja vuorovaikutteisuutta. Anteeksi, nyt laitoin tuosta jo edellisen kalvon. Laitoin tuohon, että tiedottamisessa enempi parempi. Se on mun mielestä hyvä, niin kuin kertoo sen, että mieluummin enemmän kuin liian vähän, mutta sitten monesti mietitään, niin kuin Olavikin sanoi, että aluksi ei saanut edes kertoa, että on Googlella töissä, niin se, että jos tulee joku investointihanke, niin kannattaa tarkasti miettiä, että ymmärrän hyvin, että siellä on niitä yrityssalaisuuksia ja tiettyjä asioita ei voi aluksi kertoa, mutta se oikea-aikainen tiedottaminen on tärkeää. Että mitä pidemmälle se menee, niin sitä vaikeammaksi asiat muuttuu. Ja niin kuin hyviä keinoja on näitä ihan perinteisiä yleisö- ja asukastilaisuuksia ja työpajoja ja muita kohtaamisia. Ja sitten viestintäsuunnitelma on hyvinkin tarpeellinen yleensä olla siinä mukana. Ja sitten laitoin vielä tuohon, että tuo tilannetaju ja vainu, eli olla korvat höröllään ja silmät auki, että mitä tapahtuu siinä toimintaympäristössä, että on myös mahdollisuus reagoida nopeastikin muutoksiin. Ja tätä vielä ehkä tuossa enemmänkin, että tiedottamisen oikea-aikaisuus ja avoimuus on tärkeää, että sitten kun se juna lähtee ja vastustus nousee, niin sitä junaa on vaikea myöhemmin kääntää, että se, että ollaan oikea-aikaisesti, avoimesti, rehellisesti esissä, niin se on niin kuin sen koko hankkeen etenemisen kannalta oleellista.
Ja sitten viranomaisyhteistyön merkitys on myös suuri, eli tehdään sitä yhteistyötä matalalla kynnyksellä, ollaan yhteyksissä, tiedetään mitä tapahtuu ja toimitaan yhdessä. Et Haminan kaupungin etu on se, että me ollaan pieni kaupunki, pieni organisaatio, niin me ollaan niin kuin ketteriä ja pystymme sitten nopeastikin toimimaan ja meillä yhteistyö toimii niin kuin kaupungin sisälläkin. Ja tässä on ehkä nyt vielä tämmöistä noppitietoa tai tilastoa, että luvitusten määrä tai lupamäärät, mitä tämmöisten hankkeiden osalta käsitellään ja viranomaiset tekee, niin se on isoista määristä, rakentamisen määristä ja lupamääristä puhutaan. Tässä on Google Datakeskuksen näitä rakentamisvaiheiden lupia tai rakentamisen vaiheita ja määriä. Nämä vaan niin kuin ihan tässä viitteellisenä ja sitten mitä muita lupia siihen on liittynyt, niin tämä on iso määrä ja teettää paljon työtä ja on tärkeää, että se on oikea-aikaista ja menee oikeassa järjestyksessä ja näin taataan, että se on sujuvaa. Ja sitten tähän loppuun vielä laitoin, että kaupunkikaan ei aina pysty eikä pääsekään niin kuin vaikuttamaan kaikkeen siihen, että kuinka se sujuu tai saadaanko sitä sosiaalista hyväksyttävyyttä, mutta osittain kaupungilla on kuitenkin mahdollisuus muistuttaa ja ohjata sitä prosessia ja niitä yrityksiä toimimaan niin, että nämä asiat hoituisi hyvin. Eli on todettu, että yrityksen tämä ympäristövastuullisuus olisi tärkeää ja sen tuominen esiin ja julkisuuteen. Se on tärkeää paikallisille. Tuossa oli hyvänä esimerkkinä tämä liito-oravat, mitkä tuossa Googlen alueella, eli siellä on huomioitu kaavassa suojaviheralueita, jossa tämä liito-oravien ekologinen käytävä, mikä menee tämän alueen halki, niin siellä on niitä, mutta sitten ihan sen teollisuusalueen kautta kulkee myös liito-oravat ja on tämmöisiä pöntötyksiä ja sitä liito-oravien seurantaa tehty ja ollaan niin kuin saatu se rakentaminen ja nämä liito-oravat sovitettua yhteen, että se on sellainen ehkä yksi näyttö siitä, että viranomaiset ja toimijat ja kaikki osapuolet on päässeet semmoiseen niin kuin hyvään lopputulokseen, että kumpikaan ei ole ollut toiselle este, vaan ollaan saatu tämmöisetkin vastakkaiset asiat monesti toimimaan ja sopimaan sitten yhteen. Ja sitten niin kuin Olavi tuossa jo kertoikin, niin noita tuommoisia mahdollisuuksia yritykselle tukea sitä paikallisia asukkaita ja lapsia ja nuoria, niin sitä esimerkiksi Google on tosi hienosti täällä kyllä tehnytkin. Ja sitten vielä ohjeita hanketoimijoille, että se luottamuksen rakentamisen tärkeys on hyvä muistaa, sitten etukäteissuunnittelu ja ennakoinnin tärkeys, viranomaisten kuunteleminen herkällä korvalla, selvitysten teko ennakoivasti ja laajasti, ei odoteta virallisia lausuntoja ja vaatimuksia välttämättä, että ollaan valmiita toimimaan jo ennen kuin niitä tunnistetaan. Ja sitten myöskin kun on kansainvälisistä yrityksistä kyse, niin tällaisen kansallisen lainsäädännön ja toimintatapojen tunteminen, niin se on tärkeää. Ja sitten määräysten noudattaminen osana toimintaa ja tilanteen kehittymisen seurantaa. Nämä on tämmöiset oikeastaan melkein niin kuin enemmänkin ehkä vinkit täältä kaupungilta. Mutta tässä tämä mun esitys. Kiitän teitä mielenkiinnosta ja koko Haminan kaupunki kiittää, että on päässyt tähän webinaariin mukaan. Kiitos. Kiitos Milla, olet hyvin selkokielinen kyllä tässä esityksessä kyllä myöskin, että varmasti kaikki sai kiinni. Oliko Tommi niin, että me voidaan tässä kohtaa heittää kysymys 2 ennen kuin päästetään
Kaarto tuolta kaartelemaan Framille. Kiitos Jami. Voidaan ehdottomasti heittää ja ehkä yhteenvetona tuohon Millan loistavaan selkeään puheenvuoroon niin kuin viestinnän näkökulmasta se, että mahdollisimman paljon viestintää ja mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, koska silloin kun se juna, tai jos se juna lähtee niin kuin väärälle raiteelle ja väärään suuntaan, niin sitä saattaa olla aika vaikea palauttaa sen oikealle uralle. Mutta tuosta varmaan sitten, ellei tule kysymyksiä tai tuleeko kysymyksiä tähän Millan puheenvuoroon liittyen? Mä heitän vielä kommentin, kun Tommi muistaa, me oltiin perjantaina tuolla Parikkalassa tämmöisessä rajafoorumitilaisuudessa ja siellä oli Kainuun maakuntajohtaja ja sinne suunnalleen taitaa olla Googlella kanssa toiveita lähteä sitten eteenpäin menemään sitten seuraavissa hankkeissa, mutta heillähän nyt on ollut siellä Renforsin rannassa jo pitkään näitä datakeskushankkeita tai se on yksi iso hanke, missä se supertietokone Lumikin muun muassa on mukana ja näin poispäin ja samalla lailla vähän niin kuin hyödynnetty niitä vanhoja kiinteistöjä niin kuin teilläkin ja monessa kohtaa siellä Haminan Kotkaseudulla, mutta ei se sielläkään, niin kuin, varmaan kun Strömsössä on vaan mennyt eteenpäin saman tien kaikki, että nimenomaan tämä, että mitä enemmän ja mitä avoimemmin pystyt siitä asiasta puhumaan, niin kyllä sitten niin kuin, tavallaan se keskustelu käydään mieluummin etupeltoon, kun sitten ruvetaan korjailemaan jälkeenpäin, että sen puoleen se on aina nähnyt myöskin siellä ja siellä on myöskin sitten toinen case, tietysti se Talvivaara nykyinen Terrafamen kanssa toinen case, sitä ihan toiselta planeetalta, mutta että kaikki nämä suomalaiset teolliset hankkeet, ne vaatii aina vähän semmoisen pienen naksautuksen tuolla päässä, että me tajutaan, mistä tässä nyt puhutaan. Ja sen puoleen nimenomaan tämä avoimuus on todella tärkeässä roolissa. Vai viekö meiltä toimittaja maton alta vai miten itse näet siellä olla? Joo, ei todellakaan. En vie mattoa alta, enempi parempi meininkiä ja avoimuutta ja oikea-aikaisuutta täältäkin nyt vähän tulee. Tämä on tämmöinen suullinen esitys, minullakaan ei ole mitään kirjallista. Mutta joo, olen Antti Kaarto ja työskentelen Kymen Sanomat -nimisessä 7-päiväisessä aluelehdessä. Ilmestyy täällä Kotkan ja Haminan seudulla ja on nykyään yhteiskuntatoimittaja eli talouden ja politiikan asioita ja lisäksi erikoisalaa myös Haminan kaikenlaiset asiat. Ja meidän toimituksen tietoon tämmöiset teolliset hankkeet tulee lähes aina just kunnallisen päätöksenteon kautta. Sieltä me hoksataan, että on joku tonttivaraus tai kuulutetaan jotakin tai joku tekee meluilmoituksen ja sieltä se sitten tulee. Että nyt oikein tätä varten mietin, että koskahan viimeksi joku yritys on informoinut meitä, että hei, on alkamassa tämmöinen suunnittelu täällä, niin ei tullut kyllä mieleen, ei ihan lähiaikoina. Että se vähän ehkä ihmetyttääkin, vai onko se sitten yrityksillä semmoinen, että mieluummin kun ei ole mitään varmaa vielä, niin ei ryhdytä nyt sitten huutelemaan, että jotain voisi olla tulossa, vaan mieluummin sitten odotellaan hiljaa, mutta kyllä ne sitten aina vastaa, kun me sitten niille soitetaan, että mikä firma ja mitä te nyt meinaatte, että siellä pellolle rakentaa, niin kyllä ne sitten kertoo, mutta että saisi kertoa ihan oma-aloitteisestikin. Meillähän tämmöiset työpaikkoihin ja työhön, yrityksiin ja yrittämiseen liittyvät jutut on ihan ylivoimaisesti kiinnostavin sisältöä lukijoiden mielestä. Ne saa kaikista isoimmat lukemat, ihan vaikka joku kampaamo perustetaan, niin sitäkin lukee moni sellainen, joka ei varmasti sinne ikinä ole menossa sinne kampaamoon. Silti saati sitten vielä tämmöiset oikein teollisen luokan hankkeet, niin kiinnostus on niissäkin todella valtava. Ja no sitten kun me on soitettu sinne ja vähän kyselty, niin sitten seuraava asia on oikeastaan sitten se, että no tuleeko tämä nyt varmasti. Että meillä toimittajille on ehkä vähän uutta tämmöinen sana kuin investointipäätös, jota aina sitten joudutaan odottamaan, että meitä vähän ihmetyttääkin, että työhän niin kuin suunnittelette ja työ upotatte jo rahaa tähän hommaan, mutta ettekö te vielä tiedä, että investoitteko. Ja sitten siinä on sekin puoli, että ne on usein todella ylimalkaisia, että koska investointipäätös tehdään, niin vastaus voi olla vaikka, että vuonna 2027.
sitten me sitä odotetaan, että koska tuleekohan se joskus, ja välillä voidaan kysyä, että no teidänhän piti tehdä se, että ettekö te investoikaan vai miten. Että se on vähän semmoista vähän mystistä meille ja varmasti niin kuin asukkaillekin. Että mikä sen ratkaisee, että tehdäänkö se investointipäätös. Se olisi kiva joskus, tai kyllähän yritykset sitä varmaan avaakin, että mikä se on, mikä se sitten ratkaisee, että suunnittelitteko te samanlaista juttua johonkin muuallekin, että katsotteko te niiden välillä vai odotatteko te, että jos tästä valitetaan oikeuteen, niin sitten te hylkäätte koko homman, vai mikä siinä on, että sitä päätöstä ei voi niin kuin tarkemmin haarukoida, turhauttavaa. Mutta ymmärrän, siinä on varmaan näitä liikesalaisuuksia ja kaikkea muutakin mukana. No sitten, jos nyt oletetaan, että se nyt tulee, niin sittenhän seuraavaksi kysytään heti näistä työpaikoista, että kuinka paljon niitä tulee. Ja haarukkahan voi olla aika iso, mutta se on hyvä, että se haarukka on jonkinlainen, että vaikka 10-40 tai 300-500, niin kaikki kelpaa. Tietysti mitä tarkempi, sitä kivempi, mutta joku on hyvä olla. Että vaikka olisi pienikin hanke, joka ei niin kauheasti sitä sakkia työllistäisi, niin olisi kiva, että se numero kuitenkin siinä olisi. Se kiinnostaa ihmisiä. Ja samaan syssyyn ihmisiä myös kiinnostaa se, että onko nämä niin kuin ihan uusia työpaikkoja, että voinko minä hakea niitä vai siirtyykö sieltä mahdollisesti konserni jostakin toisesta yksiköstä ne työntekijät, minkälaisia työtehtäviä siellä on, minkälaisia koulutuksella niitä voisi hakea. Ihan tämmöistä niin kuin perusjuttu, jos vaan hankkeen johtaja pystyy antamaan, niin asukkaat kyllä tykkää todella paljon. No nyt on käsitelty sitten työllisyysasia, niin tässä vaiheessa usein toimittajiltakin jää kysymättä ympäristöasiat. Monesti se menee silleen, että aluksi niin kun hehkutellaan näitä lukemia ja aluetaloudellisia vaikutuksia ja muita semmoisia, ja sitten jossain vaiheessa sitten, että ympäristöasiat saattaa putkahtaa vastaan just jonkun ympäristövaikutusten arviomenettelyn kautta tai sitten tuolta kansan parista. Ne on vähän paremmin muistaa nämä ympäristöasiat kuin myö. Ja usein se on joku, ketä se asia ihan koskee. Että kun Haminassa oli tämä akkumateriaalitehdashanke, niin eihän miehen niitä juttuja paljon tein ja en ympäristöasioista tainnut oikein mitään kirjoittaa ennen kuin tämmöinen pieni porukka, jolla oli mökkejä ja pari taisi asuukin siellä hyvin lähellä, mihin tulisi tämmöinen prosessivesien poistoputki, josta tulisi mereen siis paljon sulfaattia ja myös metalleja, niin ne sitten otti minuun yhteyttä, että he on aika huolestuneita tästä. Ja sitten tehtiin juttua, ja siis tämä yhtiö itse ei oikeastaan ympäristöasioista myöskään mitenkään erityisesti siinä alkuvaiheessa niin kuin jutellut. Ja nämä on aika kovia tyyppejä nämä kansalaiset parhaimmillaan, että tämä alkoi vähän semmoisesta, että muutama nainen on huolissaan ja muutama ukko myös, mutta sittenhän ne alkoi niin kuin hankkia tietoa, mitä se sulfaatti on, ne piti tilaisuuksia, ne luki tutkimuksia, otti yhteyttä tutkijoihin, ne niin kuin teki ihan valtavasti sen asian parissa töitä. Ja siinä vaiheessa ehkä sitten tämä tehdasyhtiö jäi siinä vähän jalkoihin. Se oli just tätä, että ehkä heillä olisi pitänyt olla se viestintäsuunnitelmassa jotakin, että tullaan nyt itse aika nopeasti näiden ympäristöasioiden kanssa ulos, eikä niin, että ne vastustajat tulee ensin ulos ja sittenhän tämä firma joutui vaan niin kuin reagoimaan. Että he järjesti sitten omia tilaisuuksia, kyllä, oli omat asiantuntijat ja kaikenlaisia ympäristöselvityksiä tehneet konsultit oli siellä yleisölle kertomassa, mutta tavallaan se mielipide oli jo niin kuin se oli kääntynyt siihen, että tämä on huono juttu, tästä tulee liikaa saasteita. Ja se kun oli siinä, niin sitä on sitten puhumalla vaikea enää muuttaa. Ja ympäristölupa meni sitten lopulta hallinto-oikeuteen, luonnonsuojelujärjestöt sen siitä valitti ja näin se oli, että hallinto-oikeus pyyhki sitten näillä tehdasyhtiön raja-arvoilla pöytää ja pisti ne ihan murto-osaan. Ja nyt vielä korkeimmassa hallinto-oikeudessa vielä niitä kerran katsotaan, mutta itse hankehan on jo haudattu. Että en osaa ohjekirjaa antaa muuta kuin sen, että oikea-aikaisuus ja hyvä vainu pitää olla, että tällä yhtiöllä ei kyllä vainua ollut. Ja ehkä nuo ympäristöasiat, nehän on tosi monimutkaisia.
minäkin jouduin tutustumaan nyt rannikkovesiin, miten sulfaatti siellä käyttäytyy ja mitä tapahtuu, mistä tulee rikkivetyä ja kaikkea tämmöistä. Niin moni ei perehdy. On tämä ydinryhmä, jotka perehtyy. Mutta sitten näissä vastustajissa oli myös paljon sellaisia, jotka luultavasti ei ymmärtänyt koko asiasta mitään. Ne kävi siellä yleisötilaisuuksissa kyllä huutamassa tätä hanketta vastaan, vaikka ne tiennyt mitään. Et joku semmoinen keskitie tämän hankeyhtiön, oli hanke mikä tahansa, pitäisi löytää siinä, että kertoo asioista riittävästi, mutta ennen kaikkea ymmärrettävästi, ettei mennä heti sinne solubiologiaan. Nämä konsultit oli sellaisia, ne oli niin rautaisia ammattilaisia, että ei ne osannut selittää sitä silleen, että tavallinen ihminen ymmärtää. Joskus mä sain semmoisen ohjeen, että lehtijuttu pitäisi kirjoittaa niin kuin se kirjoittaa 13-vuotiaalle. Mä en tiedä, onko se nyt on ehkä vähän, saattaa olla vanhentunutta tietoa, mutta monet tämmöiset hankalat ympäristöasiat kyllä kannattaisi lähteä ehkä siitä, että miten selittäisin tämän 13-vuotiaalle. Sitten minäkin ymmärrän ja moni muukin. Ja se rehellisyys. Että ei voi tehdä niin, että antaa toimittajien ja kansalaisten löytää ne mahdolliset ongelmat sieltä pumaskoista ja alkaa niitä sitten, vaan se pitäisi itse jotenkin tuoda esiin, että joo, meillä tulee kyllä tämmöistä saastetta, mutta meillä on tämmöinen malli, jolla yritämme tämän ratkaista. Ja ihan pikkujututkin tuli semmoinen mieleen, että kun aina välillä on iso hanke, niin sieltä kaadetaan metsää. Niin sekin melkein kannattaisi kyllä kertoa, koska sitten kun naapurit huomaa, että nyt tuolta on kaadettu ihan valtavasti metsää, niin sitten ne saattaa suuttua. Jos olisi alusta asti ollut tiedossa, että metsää kaadetaan, niin ei ne varmaan sitten osaisi suuttua. Et enempi parempi. Ja nythän on tämmöinen aika tyypillinen esimerkki uutisoinnin ja hankkeen etenemisestä Fortumin aurinkovoimala-hanke Virolahdella. Siitä kun alettiin uutisoimaan, niin lähdettiin siitä, että kuinka paljon kunta saa tästä tuloja, maan vuokraa, kiinteistöveroa, vai oliko siellä joku maakauppakin, sillä innostuttiin siitä. Sitten innostuttiin rakentamisen työllistävästä vaikutuksesta ja maanomistajien muiden kuin kunnan saamista vuokratuloista tai hyvistä myyntidiileistä. Sitten siinäkin vaiheessa ei oikeastaan tämmöisistä ympäristöasioista kauheasti puhuttu, mutta sitten kun Fortum piti yleisötilaisuuden, niin viimeistään silloin siellä sitten paikalliset vähän säikähti, että tämä on siis näin iso alue, se tulee täyteen jotain paneeleita, että nyt menee maisema ja vielä kiinalaisia paneeleita, mikä oli ilmeisesti kaikista pahin juttu. Ja niinhän siinä kävi, että näistä maisemakysymysten takia siitä alueen rakentamisluvasta valitettiin ja se on siellä hallinto-oikeudessa sekin odottamassa, eli tyypillinen iso teollinen hanke täällä, eli taas on valitettu. Ja investointipäätöstä ei ole, koska se odottaa sitä oikeudenpäätöstä. Hyvin tyyppiesimerkki. En tiedä, olisiko tuolle maisema-asialle pystynyt firma mitään tekemään tai tuomalla se jotenkin eri tavalla esiin. En osaa kyllä sanoa. Ei kai siinä muuta voi kuin laittaa ne paneelit sinne. Että voiko sitä jotenkin maisemoida, en tiedä. Mutta joo, se on nyt semmoinen tyypillinen iso energiahanke, mikä on täällä tällä hetkellä kesken ja herättänyt odotetut reaktiot. Ja tähän päättyy tämä hieman poukkoileva esitys. Kiitos kovasti. Ei se nyt hirveästi poukkoilu, kyllä minä siitä sen punaisen langan koko ajan löysin. Ja hyvin nostit asioita esille. Mitä sanoo meidän Tommi, joka on olevinaan mediakuru sitten niin kuin limoisen päälle? Guru, joka lähtee, joo, kiitos Antti. Joo, vahvisti oikeastaan omia näkemyksiä siis siinä mielessä, että jos katsoo viestintää, niin ensinnäkin se että kun mainitsit, että 13-vuotiaalle pitää puhua, niin kyllä se mun mielestä pitää paikkansa, ja se on nimenomaan teknologia-aloja, vaikka nyt energia-alan tämmöinen hyvin yleinen synti, että puhutaan asiantuntijoiden kieltä ihmisille, jotka eivät ole asiantuntijoita, niin voi olla varma, että silloin se viesti ei tule ymmärretyksi. Ja toinen oikeastaan
viittaan vielä tässä ehkä vähän nyt Olavinkin puheenvuoroon, niin on 2 asiaa. Ja ensimmäinen on se, että yrityksen pitää olla tunnettu, eli lähtökohta on se, että mitä tunnetumpi yritys on, niin sitä vähemmän siihen liitetään tämmöisiä turhia pelkoja, mitä aina on tuntemattomia yrityksiä kohtaan, että hei, mitä hän nyt tänne tulee tekemään tai mitä ne tekee ja onkohan ne sitä, onkohan ne tätä. Ja lähtökohtaisesti ne ajatukset on silloin negatiivisia. Harvoin ihminen ajattelee, että vau, tuo yritys tekee kaivaa jotain tuolla pellolla, että ne antaa meille varmaan rahaa tai ne tekee sitä tätä palvelua. Eli se tunnettuus on toinen. Ja sitten kun puhutaan vastuullisuudesta, niin kyllä se vastuullisuus pitää ehdottomasti näkyä paikallisesti. Ja se mua ilahdutti, Olavi, Googlessa, mitä kaikkea kerroit, että teette, niin sehän on ihan loistavaa, koska monesti sitä vastuuta katsotaan siellä niin kuin headquarterin jossain raporteissa, että on raportoitu kaikki mahdolliset risahdukset, mutta se yritys ei näy paikallisesti. Mutta juuri näin, ja ehkä tuossa Antti sinunkin puheenvuorossa se, että sitä viestintää tarvitaan paljon, ja semmoisistakin asioista, mitkä ehkä sille niin kuin hankkeen toteuttajille on itsestään selviä tai selvyyksiä, niin sitä ne ei ole sitten sille ympäröivälle yhteisölle. Ja mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Joo, ole hyvä, Olavi. Joo, Antti sanoi, että ne investointipäätös on mysteeri, miten ne päätetään. Ja mä yhdyn tuohon kyllä, että mekin haluttaisiin tietää, että mikä se ratkaisee. Me saadaan aina jonkun verran rahaa, että me valmistellaan investointeja varten. Mutta me ei yhtään tiedetä, mikä se on se kriteeri, että milloin päätetään investoida tänne tai minne tahansa. Ja sitten kun se päätös tulee, niin sitten on kiire. Sitten pitää niin kun olla kaikki, mitä on pystytty tekemään, niin valmiina. Ja sitten mainitsit noista työpaikkojen määrästä, niin siinä vaiheessa, kun se investointipäätös meille tulee, niin me ei vielä siinä vaiheessa tiedetä, että minkälainen se rakennusetappi tulee olemaan. Mikä siellä on jäähdytys, onko se ilmajäähdytys vai nestejäähdytys, minkälainen on se sähköjakelusysteemi. Nämä kaikki vaikuttaa siihen henkilöstön määrään. Mutta siinä vaiheessa, kun investointi tehdään, niin me ei vielä tiedetä sitä, että minkälainen se rakennus tulee olemaan. Ja nämä aikajanat todellakin joskus saattaa olla niin pitkiä tavallaan, että moni asia kerkee siinä ympäristössä tosiaan muuttumaan. Ja miten nyt tavallaan tämmöisen, itsekin, mä olen tämmöinen käsien heiluttelija-insinööri tätä Lappeenrannasta, eli joskus siellä tuotantotalouden puolella opinnoissakin käynyt niitä investointilaskelmia ja näin poispäin. Paperilla kaikki on helppoa, mutta sitten kun viet sen sinne käytäntöön sitten ne Excelit, niin se on ihan toinen tarina sitten, että miten nyt vaikka just tätä viimeisiä vuosia miettii tässä, miten paljon sitä mustia joutsenia on tullut tähän näin. Jos taas jotenkin niin kuin ennustettavissa tämä yhteiskunnan kehitys ja miten geopolitiikka kohtelisi tätä niin kuin vähän niin kuin tässä samalla käyrällä, niin meillä olisi varmaan aika lailla toisenlainen näkymä tällä hetkellä jo Suomessa menossa, mutta nyt nämä on jokainen hanke joutuu vähän niin kuin peilaamaan sitä, että mitä tuolla maailmallakin tapahtuu ja mikä mihinkäkin vaikuttaa ja minkälaiset on siellä taustatekijät siellä yrityksessä ja näin poispäin. Että se ei ole, niin kuin niitä kortteja ei vaan jaeta pöytään ja katsotaan, että kellä se käsi pitää siinä, vaan siellä saatellaan vedellä niitä kortteja välillä ja välillä lyödään jotain hanttikorttia tilalle siellä. Onko meillä yleisön puolella keskustelua tarvetta siellä? Tuleeko kommentteja keneltäkään sieltä? Meillä on nyt pari kaveria joutunut lähteä, kun me ollaan juuri ylittämässä maaginen tunnin hetki tässä. Viimeiselle kysymykselle vielä aika. Suvi täältä rohkenee kuule ottaa asia. Terve vaan Voijolaisen Suvi Jyväskylästä Central Finland Mobility Foundationin viestintäjohtaja. Ja sinänsä niin kuin tuttua asiaa myös minulle ja mä olen aikaisemmin myös ollut terveysalalla pitkään viestintähommissa ja myös sieltä puolelta aika paljon tunnistin semmoisia niin kuin tuttuja teemoja ja siitä, että kun puhutaan vaikeista asioista, niin miten ne saadaan niin kuin selkokielelle ja muuta. Mutta mä oikeastaan tämän koko
keskusteluajan tässä niin kuin miettinyt yhtä asiaa. Mä toin, miten tämä nyt kysyisi nyt sillä korrektisti, mutta mietin lähinnä niin kuin sitä, että ja omassa työssä olen joutunut paljon miettimään sitä, että missä vaiheessa niin kuin mennään sitten viherpesun tai vastuullisuuspesun puolelle, kun mietitään tällaisia hankkeita, joissa myöskin sitten kulutetaan sitä luontoa tai niin kuin tehdään myöskin sellaisia asioita, jotka ei aina kestä sitten välttämättä ihan kauheasti sitä tarkastelua, että on sekä hyötyjä että haittoja, ja sitten kun mennään niin kuin tavallaan sellaiselle puolelle, että ikään kuin, tuodaan toki hyvää sille seudulle sillä, että työllistetään ihmisiä, tehdään paljon niin kuin hyviä asioita, tuetaan paikallisuutta, koulutusta, tuodaan rahaa sille alueelle, niin tavallaan minua kiinnostaa vähän ehkä toimittajankin näkökulma. Mä olen aika paljon joutunut toimittajien kanssa tästä keskustelemaan ja oikeastaan sitten sellaisia juttujakin niin kuin välillä tullut ulos, että missä kohtaa niin kuin tavallaan sitten se semmoinen kriittisyys niin kuin astuu peliin. Saatteko te kiinni, mitä mä tässä nyt yritän niin kuin sanoa? En ole ihan varma. Aloin miettimään omaa toimintaani, että minä en kyllä varmaan ikinä tarttunut semmoisella näkökulmalla mihinkään, että onkohan tämä pelkkää viherpesua. Joo. Ehkä niin pitäisi tehdä. Eikä mä syöttänyt sulle mitään ajatuksia tässä, mutta joo, mä oon kyllä törmännyt siihen ja oikeastaan ehkä kun seuraa, niin kuin, tietysti on kiinnostunut näistä asioista ja kriisiviestinnästä, maineenhallinnasta ja muusta, niin kyllä niin kuin sellaisiakin aika paljon on, sellaisia hankkeita ja muita, jotka joutuu sitten ikään kuin, mediankin hampaisiin ja sitten vaikka sitten tällaisten niin kuin ympäristövaikuttajien hampaisiin. Joo, mutta Googlen yhteisötuki on sitten kyllä hieman tai eri asia, että siihen on niin kuin vaikea pitää sitä kyllä täällä paikallisena asuvana. Joo, mä en viitannut nyt niin kuin Googleen tässä. Joo, ymmärrän. Joo, halusin vaan Olaville sen sanoa, että en ole siihen kriittistä näkökulmaa etsinyt enkä löytäisikään, että eihän teidän mitään pakko olisi ostella jotain taulutelkkareita johonkin kouluun. Mutta te vaan haluatte tehdä niin, se on loistavaa. Että tämmöisiä yhä useammin tulee onneksi että on niin kuin tajuttu, että tämä peli ei ole vaan tavallaan, että me pelataan näiden virallisten sääntöjen mukaan, vaan yhä useampi yritys onneksi on niin kuin hokannut tämän oman roolinsa siinä kanssa, että tästä niin kuin tavallaan lähikeissinä tästä Lappeenrannasta tiedätte ehkä joku tämä ranskalainen firma kuin Neoen, joka on rakentanut tähän Lappeenrannan Yllikkelään tuommoisia akkuvarastoja ja näin poispäin. Ja ne tekee muitakin hankkeita tässä vihreässä siirtymässä. Joka kerta, kenellä joku projekti valmistuu kanssa, niin ne pitää ikään kuin myöskin vähän semmoiset kansanjuhlat sitten kanssa, että hoidetaan ikään kuin myös ne viralliset puheet siinä, mutta tarjotaan lapsille jotain ohjelmaa, vähän aikuisemmallekin väelle ohjelmaa, että tavallaan tuodaan sitä omaa duunia tutuksi sille, että tässä ollaan tekemässä oikeita asioita ja siellä saattaa olla jopa konsertteja ja kaikkea tämmöistä näin. Ja sen jälkeen vielä jälkeenpäin niin vielä mietti tuossa Lappeenrannan keississäkin viime kesänä, kun niillä edelliset bileet oli, että pitäisikö tänne vielä muraali johonkin seinään tuottaa tavallaan, missä tuo vähän niin kuin luontoakin esiin siinä muraalissa ja näin poispäin. Että kyllä ne niin kuin fiksummat firmat on tällaisia, niin kuin Google ja ne on esimerkiksi. Että toivottavasti nämä suomalaisetkin joskus hokaisi vielä tämän pelin silleen, että ei mennä vaan sillä vanhalla kaavalla. Olavi, ole hyvä vaan. Joo, sen verran en maininnut tuossa alussa, mutta että esimerkiksi tuosta hakkuutyömasta tuli mieleen, että mitä nyt pohjoisessa ollaan tehty hakkuuta ja ollaan siitä ilmoitettu etukäteen, mutta täälläkin ollaan jouduttu hakkaamaan joskus, toki oravat ollaan huomioitu, mutta sitten kun me hakataan, niin sitten me tulee tietenkin puista rahaa. Me koskaan otetaan vastaan sitä rahaa ja täälläkin niin se raha ollaan ohjattu. Muistan, itse hakkautin tuosta jonkun verran, niin 60 000 euroa meni Kotkan sairaalan lasten osastolle suoraan lyhentämättömänä, että me ei koskaan oteta vastaan niitä. Voisin ottaa tähän vielä nyt loppukaneetiksi, niin että juuri näin, Olavi. Hyvä esimerkki tästä keskustelusta, mitä nyt käydään vaikka tuulivoimasta, niin Jamin mainitsema rajafoorumin, niin keskustelin siinä lounastaululla yhden naishenkilön kanssa, niin hän vastusti tuulivoimaa sen takia, että hän ei enää ikinä näe keskeytymätöntä tähti taivasta, kun se tuulivoiman
propelli tai siipi siinä pyörii, niin miettikää kuinka hankalaa tähän on kehittää vasta-argumenttia, että voi, no eihän kukaan tykkää, jos siellä kaukana joku pyörii, mutta sen sijaan ehkä siinä on mahdollista sitten tuoda niitä hyötyjä, mitä tuulivoimasta saadaan, vaikka että saa hintapiikkejä, sähkölasku on ehkä vähän halvempi, tuo palveluita, tuo lapselle koulun lähemmäksi ja näin, että tuoda niitä hyötyjä, mutta jollakin tavallahan se pitää pystyä konkretisoimaan, koska se on hyvin konkreettinen argumentti, että minä en näe tähtiä. Niin samalla tavalla meidän pitää pystyä viemään tämä energiakeskustelu sinne 13-vuotiaan lapsen tasolle. Millalla oli kuule vielä yksi puheenvuoro siellä, just kun pääsit aloittamaan? Joo, yritän lyhyesti tämän vielä, mutta mulle tuli mieleen tuosta tosi hyvää keskustelua ja tuli mieleen se, että täältä niin kuin kuntapuolen näkemyksenä yritysmaailmassahan on kaikki paljon vapaampaa. Et sitten kun me ollaan niin kuin kunnassa viranomaistoimintaa, meidän pitää niin kuin toimia lain ja säädösten ja niin kuin pitää kaikkia kuntalaisia maanomistajia ja asukkaita kohdella tasapuolisesti, tasa-arvoisesti. Kaikki pitää perustua tiettyihin reunaehtoihin ja sääntöihin, niin me ei voida niin kuin sitä vapaasti, mutta me voidaan niin kuin tuoda näitä yrityksille sitten esiin, että mitä mahdollisuuksia heillä voisi olla sitten heidän hankkeen niin kuin paremmin eteenpäin vietäväksi, että se on välillä ehkä vaikea täällä kuntapuolella, koska me ollaan aika kädet sidottuina, mutta se tiedottaminen ja muu, niin toki se on meidänkin vastuulla, että me siitä riittävästi kerrotaan ja yritetään sitä tuoda esille. Ja sitten toinen, mikä on nyt tästä akkumateriaalitehtaasta tuli, että kun on energiamurroksesta, puhutaan vihreästä siirtymästä, täällä on uutta teknologiaa, niin myöskin tässä tapauksessa näen, että tässä on niin kuin meidän ympäristölainsäädäntö, ohjearvot ja näin. Tämä toimija, akkumateriaalitehdas, toimija CNGR kyllä koki, että heidän niin kuin se toiminta täytti tämänhetkisen ne lain ohjearvot, mutta meillä ehkä tämä lainsäädäntö ja muu kulkee vähän niin kuin perässä, että tästä tulee väistämättä niin, että kun tulee uutta teknologiaa, niin siellä on se ensimmäinen, joka joutuu niin kuin testaamaan ja tavallaan, että se lainsäädäntökin sitten muokkautuu, että se, ei me päästä eroon siitä semmoisesta, että kaikki menisi kuin Strömsössä että sieltä on ihan väistämättä tulossa semmoista eteen tässä, kun uutta asiaa ja uutta teknologiaa viedään eteenpäin. Ja se ei poistu kuitenkaan, että kun tämä maailma sähköistyy, me kaikki halutaan koko ajan kaikki tähän lähelle ja me pelataan jo tekoälyn kanssa ja näin poispäin, että ei me tarvittaisi näitä vihreän siirtymän instrumentteja lähtien äsken mainittamasta vaikka niistä akkumineraaleista ja kaikista, mitä siinä tarvitaan, plus siihen sähköä ja näin poispäin. Niin me ei haluta paluuta sinne fossiilisiin, me halutaan pois siitä, että me muutetaan tämä ilmastonmuutoksen tavallaan kulma toisenlaiseksi ainakin. Mutta nyt on sitten kysymys just siitä, että kuka tekee ja missä tekee. Miten me saadaan tavallaan siitäkin tämmöinen, että me mieluummin tehdään täällä Suomessa niillä fiksuilla pelisäännöillä kuin jossain tuolla kaukana poissa, missä niin sanotusti voi tehdä ihan mitä vaan, eikä kukaan välitä siitä mitään. Tuhotaan samalla vielä vähän lisää pahemmin sitä maapalloamme tässä. Täällä on ikään kuin meillä yhteiskunta toimii tosi hyvin täällä demokratian kautta ja näin poispäin. Mutta tietyllä tavalla siinäkin välillä tuntuu, että meneekö tässä niin kuin lapsi pesuveden mukana, että kun me ruvetaan jotain asiaa vähän liukaa ehkä niin kuin pilkkuja viilaamaan siinä asiassa. Tuo oli ihan hyvä esimerkki tavallaan tämmöisten pioneerinkin rooli tässä. Että monessa kohtaa tämä vihreä siirtymä on vähän niin kuin lähtötelineissä. Me ei tiedetä vielä, mitä kaikkea tämä tarkoittaa, mutta toisaalta, jos me hoidetaan täällä Suomessa näitä investointeja niin kuin fiksulla tavalla eteenpäin, niin varmasti tehdään paljon isompi positiivinen jalanjälki kautta kädenjälki tälle maapallolle kuin se, että se viettäisi sama projekti johonkin muualle toteutettavaksi. Kuitenkin ne tarvitaan ne samat asiat, jos on toteutettava. Ehkä näihin filosofisiin sanoihin voidaan nyt tämä tilaisuus päättää. Ja oikeasti kiitos Olavi ja Milla ja Antti siitä, että annoitte reilun tunninkin, nyt tämä venähti vähän pidemmäksi vielä tämä keskustelu, niin
aikaanne ja me todellakin tallennetaan tämä näin ja laitetaan vielä jakoon eri kanaviin, niin näitä viisaita sanoja vielä voi joku pohdiskella jälkeenpäin. Eiköhän Kiitoksia lähetä minunkin puolesta. mukavaa työviikkoa teille ja ketä huomenna Power Coastissa ollaan, ainakin minä ja Olavi, niin moikataan siellä uudestaan sitten livenä. Yes, Ja Tommi. kiitos teille. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Hei hei. Kiitoksia. Moi moi. Moikka.